Ai saa. Jos sä haluat musta. Jos sä haluat. Kuule ES! Mä oon niin alaikäinen, niin myös ostaa sitä. En mistään hinnasta osta ES. Sehän nähdään. Mitä sä et tehdä? Eikä vaan! Eikä vaan! Eikä vaan! Ei! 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 Älä! Lopeta! Korvi sattuu! Lopeta! Älä! Älä lopeta sattua! Joo, erosta! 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 Okei, lopeta! Mä en oikein tulla rahoitusta! Sammuta! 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 Okei. Mä ostan sulle jäsen. Mä ostan sulle jäsen. Mä ostan sulle jäsen. Hyvä poika. Poista mut irti tästä. Tää on se mitä se haluaa. Sitten viedään! Ja istumaan pikku poika. Tässä on sun ES. Joo! Täällä on piha täynnä ES-onnia. So, mä en oo voinut siellä mitään, kun ne juomut varastaa mun ES-sät. Sä ostat ne varastaa. Sä ostat ne varastaa. Että vittu eka kerta kun mä ostan, mitä vittu se kosti äkkä ensin sito mut tuolle ja vittu soittaa frontside-olli, että korvat räjähtää. Älä sä sinne sössötä vittu napina, älä sä alo mulle! Monta kertaa mun on pitänyt sanoa, että sä pommaneet! Väski! Rio äes! Paskaa. Kusta. Kuinka nää jonnet voi juoda tämmöstä paskaa ES? Tuo vituttaa ne.